Siis missä? Kerro lisää. No Teklassa, Espoossa. Onko se joku softatalo? Joo, se on Suomen vanhin softatalo. Se on perustettu jo vuonna 1966. Kansainvälinen yritys, jolla on toimistoja ympäri maailmaa. Henkilökuntaa 300 ja asiakkaita yli 70 maassa. Tekla, ehkä mä oon kuullut siitä joskus jotain. Mitä ne tekee? No ne tekee ohjelmistoja rakennusteollisuuteen, verkkotietojärjestelmiä energia- ja vesilaitoksille, tietojärjestelmiä kaupungeille ja kunnille ja on niillä yhteistyötä puolustusvoimienkin kanssa. Niin siis meillä on. Okei, ja mitä sä sitten teet? No mä oon ohjelmistokehittäjänä just tuolla rakennuspuolella. Eli siis, mitä sä teet? Joka päivä on erilainen, siis kaikenlaista, mitä nyt ohjelmistokehittäjä tekee. Mun työ keskittyy lähinnä tähän huipputuotteeseen. Tämä Tekla Structures on mallinnusohjelma, jolla mallinnetaan siis teräs- ja betonirakenteita. Ja siinä yhteen malliin kerätään kaikki suunnitteluun, valmistukseen, rakentamiseen tarvittava tieto. Kuka sitä ohjelmaa sitten käyttää? No kaikki konsultit, suunnittelijat, detaljoijat, projektinjohtajat. Ne pääsee kaikki käsiksi samaan ajantasalla olevaan malliin. Ja sitten mallista saa tulostettua kaiken, mitä tarvitsee, piirustukset, materiaalilistat ja niin edelleen. Niin, ja mikä hienointa, mallissa voi lentää, sitä voi pyöritellä ruudulla. Oho. Joo, ja sitä pääsee tutkimaan ihan pienimpään pulttiin ja päätylevyyn asti. No mitä sä sitten niinku muuten teet? Niin, no päivittäin on pariohjelmointia, palavereja ja jonkin verran sitä tavallista koneen ääressä istumista, eli koodausta. No mites työkaverit? No kivaa porukkaa. On päässyt tosi hyvin tiimiin mukaan. Niin, ja on meillä toimintaa työajan ulkopuolellakin. Klubi, josta löytyy jokaiselle jotain. Urheilua, kulttuuria, bileitä, ihan kaikkea.